Morjesta vaan, oltais taas tän sähkövempelen parissa. Elikäs, no joku ehkä huomaakin, niin tuolla eessä nyt eri moottori. Tämähän tosiaan on tuplaveton, eli vetää eestä ja takaa, niin mä tänne hommasin vähän paremman. Eli tänne tuli astetta laadukkaampi, tai ainakin pitäisi olla astetta laadukkaampi. Tuossa näkyy tuo tämän mallimerkintä SJ60V50H 2000W. Eli tämä on 2000W. Ja tämä on oikein tän QS-motori. Eli tämä on niinku, tai ainakin pitäisi olla kunnollinen moottori tämä. Kun vertaa tuota näihin huonompiin, mitä mulla on. Eli tämä, mikä piti olla 2000W. Sitten tässä on tämä toinen, mistä mä en tiedä tehosta mitään. Mutta tämähän mulla oli eessä ennen. No, mä purin tämän ihan mielenkiinnosta. Ja ton vehkeen alkuperäinen moottori on huomattavasti järeempi kuin mitä tuo 2000W, minkä mä ostin tohon. Elikkä nuo molemmissa oli 50 milli leveät magneetit. Tuolla noin. Ja staattori sun muuta. Mutta tässä oli kuparia ihan älyttömästi, sitä kuparilankaa. Sitä oli ihan älyttömästi enemmän tässä näin. Ja sen takia tää painikin enemmän tää moottori kuin tuo. Oliko noissa joku kilon tai joku painoero. Ja se johtui lähestulkoon pelkästään siitä, että tuo oli enemmän tavaraa. Mutta kun siellä oli tavallaan tiheempi käämitys, siellä staattorissa justiin niin se tarkoitti sitä, että tämä ei kiertäy niin paljon tämä moottori. Eli tässä oli väljempi käämitys. Niin tämä pystyi kiertämään tavallaan niin kuin kovemmille kierroksille menettämään näin kuin tämä. Ja sen takia tällä ei kulkenut. Ja no, sitten me päästään siihen ongelmaan, mikä mua tässä nyt oli. Ja minkä takia periaatteessa, tai mä uskon, minkä takia tämä moottori täältä hajosi. Elikkä, ja niin, tällä tämmönen pikkunen tämmönen far driveri, tämmönen moottoriohjain tänne tuli kans. Siitä puhutaan sitten myöhemmin, mutta se ei ole tämän video aihe ollenkaan. Elikkä tuli ensi kesällä tommonen yksi hankinta tehtyä. Huomattavasti tehokkaampi moottoriohjain kuin tämmönen 50 amperi. Tämmösiä mulla siellä on kaksi. Tuommoisia noin, niin katsotaan se sitten sitä myöhemmin. Ton testailun me ei kyllä päästä tänä kesänä enää, tänä vuonna, kun tullaan 15 senttiä lunta, mutta sen pitäisi sulaa kyllä nyt tällä viikolla vielä, että katsotaan nyt, että päästäänkö testauttaa etumoottoria ylipäätään. Mutta juu, palataan siihen aiheeseen. Elikkä, kun mulla oli tuo musta moottori tuolta, täällä, niin tänne ei mennyt mitään virtaa yli 50 nopeudessa. Elikkä pelkästään tämä vehe liikkuu käytännössä pelkästään tuon takamoottorin avulla, kun mentiin yli 40 ja 50 semmoista, niin se alkoi niin kuin siellä 40 km/h alkoi ampeeri putoamaan. Ja täällä oli koko ajan maksimit takana, mutta eestä putosi koko ajan, mitä kovempaa meni, tiistä vähemmän meni amperia perille. Elikkä, kun mulla petti tuo moottori, tää 2000W, mä menin ylämäessä, mä menin aika lujaa, niin etumoottorille ei mennyt mitään tehoa, sen mä uskon, ei mennyt mitään virtaa tuonne perille, ja kaikki meni takamoottorille, ja sen takia takamoottori kyrvähti tuosta noin sitten. Et semmoista.
Eli periaatteessa mulla tuo etumoottori, mikä mulla oli aikaisemmin täällä, se auttoi vaan kiihtyvyyteen ja kovemmissa nopeuksissa sillä ei ollut oikeastaan mitään merkitystä enää. Sen takia mä hommasin tämän näin. Eli tää on niinku high speed malli. Eli tää on niinku NS mopo malli. Eli tuo moottori, mikä mulla täällä on, tämähän oli se 2.5. 2.5 km tunnissa. Eli tuolla meni suoralla semmoista reilu 40. Alle 4.5, jotain semmoista se meni. Ja täällä meni taas lähemmäs 60 jo alamäessä tolle. Eli tuo oli periaatteessa niinku mopomalli ja tuo se 2.5 malli. Eli tämä on kanssa mopomalli. Eli täällä pitäisi mennä sinne 60 tai johonkin semmoiseen nopeuteen, tuolla pitäisi päästä. Tai ehkä korkeammallekin katsotaan sitä sitten. Niin mä veikkaan, että tää nyt joku niin kiihtyy ja sitten voi kulkeakin paremmin sitten. Nyt on periaatteessa kaksi moottoria sitten vetämässä niillä kovemmilla nopeuksilla kanssa sitten. Mutta juu, sitä pitäisi lähteä testaamaan sitten tässä pikapuolin. Ja sitten mä joudun tänne tekemään muutakin päivitystä. Elikkä näissä oli tuo eri pulttikiitys jarrulevylle. Niin kuin tässä näkyy, tässä on kolmella pultilla kiinnittää jarrulevy. Niin mä hommasin tänne niin iso jarrulevy, kun tähän sai vaan laitettua. Tää oli 160 milli. Eli näissä on vakiona 150 milli jarrulevyt. Tuossa näkyy tää koko ero. Näillä näin, niin tota... On tuo aika paljon isompi, tuo 160. Eli mähän ostin tuohon jarrulevy valmiiksi jo. Mutta sehän oli tietenkin tuo eri kiityksellä tuohon noin, eli tuo oli 3-pulttinen. Eli mä en tiennyt, että mä edes ostan tämmösen moottorin. Tuli vaan sattuvan tulla vastaan Suomessa, niin ostin tämän sitten niin ja... No, tässä on nyt tuo 160 mm jarrulevy. Täällä on ihan tää jarrusatula, tää ihan alkuperäinen, mikä tässä oli. Vähän joutui pistää säätöprikkaa tonne väliin, että ei hinkannu. Eli tämä on tuleva maksimikokoinen, minkä tähän saa laitettua. Ja tuossa näkyy, miten hyvin sinne ottaa tähän näin ne palaat, eli tosi hyvin. No, mä samalla päivitin taakse sitten koko jarrusysteemi. Eli tänne tuli jarrukahvat ja kaikki uudet sitten. Ees mulla alkuperäiset. Ja tänne tuli sitten 170 milli jarrulevy, mikä tuolla näkyy. Eli tässä on nyt tämä sama satula, mikä on noissa. No aika niinku kaikissa näissä sähkövempeleissä on niinku tällainen. Tuo on vähän erilainen, mikä tossa on tossa eessä. Ei ole ihan yleisin malli kumminkaan. Vähän piti ottaa mutteri tuonne taakse, että sai sopimaan, mutta hyvinhän se sinne meni sitten. Vaikuttaisi ainakin ihan hyvältä nyt tuo. Ja tosiaan, tässähän kävi semmonen juttu, että mullahan tämä oli tämä lokaari tässä kiinni. Sillä oli vaan 5 millin välys. No, mähän täällä ajelin jonkun verran se mun viime videon jälkeen. No, tietenkin tonne jää joku hiekajyvänen tai joku kivenmurikka tai joku tonne väliin. Ja se tempasee ton lokaari irti. Niin, tuo näkyy kivat jäljet, miten tuotti lämpöä tuo lokaari. Se osuu koko ajan tuohon renkaaseen. Se niinku täältä niinku tavallaan irtos kokonaan ja tuolta meni tuo kiinnike poikki ja sun muuta. Ja tänne tuli halkeemaan ja en ole ehtinyt vielä korjaamaan, mutta kumminkin. Niin sellainen juttu siinä kävi. Eli tuo rengas ei voi mahtunut pyörimään siellä enää, kun tuossa oli vähän niin kuin... Tuo oli kapeampi rengas, mutta se oli korkeampi sitten kuin se alkuperäinen. Et se korkeus niin kuin oli se ongelma, että mikä niin kuin... Nyt sen takia se ei toiminut tämän lokarin kanssa sitten, mutta nyt se nyt on siellä ihan hyvin, että... Mä korotin sen, mä tähän sen pulttasin kiinni vaan, niin nyt se on siinä ihan hyvin, että kyllä se toimii siinä ongelmitta. Ja nämähän on tosiaan kapeampia nyt nämä vanteet.
Eikä nuo ole aika niin kuin läskejä nuo. Mutta nämä on kapeampia sitten nämä tämmöiset järeimmät moottorit. Eli tämäkin on niin kuin huomattavasti kapeampi. Eli se voi olla hyväkin asia. Tuo, kun tuo on kapeampi, ettei ole turhaan leveä tuommoinen kauhea läski tuo rengas ja vannepaketti tuossa noin. Mutta juu, lähdetään tämmöistä nyt testaa seuraavaksi, kunhan vaan nuo lumet tuosta lähtee, pitäisi lähteä muutaman päivän sisään, niin lähdetään testiajolle ja katsotaan, oliko tuosta hyötyä tuosta 2000 wattin etumoottorista, etunapamoottorista. Ja se tosiaan, tämä testi tulee kahdella niillä 50 ampeeri moottoriohjaimella, eikä tällä vielä. Katsotaan nyt, kerkeänkö mä tästä kuvaa videota vielä tänä vuonna, mutta katsotaan. Tai voin mä videota kuvata, mutta en mä testiä ole varmaan pääse enää. Riippuu, miten iso homma tuossa on, että sen saa toimintaan. Niin ja sen mä unohdin sanoa, että tuo takamoottori ottaa tuohon mittarin vauhtia se 99, eli maksimi. Ja tuo etumoottori silloin ennen otti jotain, olikohan se 6 ja 70 väliin. Mutta nyt sekin ottaa sitten maksimin tänne näin, että mä luulen, että sekin siitäkin niinku huomaa, että tuo on niinku huomattavasti parempi moottori tähän käyttöön kuin mitä tuo vanha oli. Tai me oikein tuota täältä katsoa tuo takamoottori. Mun takamoottori nyt kytketty tuonne noin, niin minkä verran se ottaa vauhtia. Että ihan hyvin. Ne vähän hinkkaa näköjään tuolla jarrulevy johonkin, mutta ei se haittaa. Mutta tuo, tosiaan tuo etumoottorikin pyörii nyt ihan älyttömästi lujempaa kuin mitä aikaisemmin tuo vakiomoottori tuolla. Että mä kyllä uskon, että se toimii ihan mukavasti. No niin, nyt otas testi valmiudessa. Lumeet lähti nyt aika hyvin, että ei ole kuin tommosia kasoja enää jäljellä. Mitä? Tuliko poika katsomaan heti, mitä Joni täällä puhuu yksinään? Joo. Onko typerää puhua yksin? Oh, joo. Niin, tosiaan tää tämmönen tää jalustin poikki. Elikkä meni tästä kohtaa. Napsahti vaan poikki tosta noin, niin se oli vaan liian ohkasta tuo rauta tuossa noin, niin mä toin tommosen vähän vahvemman siihen, niin nyt on kestänyt. Tässä on aivan järkyttävä paino tuossa takaa nyt, kun siinä on kumminkin kaksi akkua nyt. Ja tuolla on vielä se kolmas akku. Sitten on se painavampi moottori tuolla. Siinä joustuksen hommat paino jonkun verran enemmän, mitä oli alun perin painoa. Siis tämähän on tosi raskas värkki nyt, kun vertaa mitä tää paino silloin, kun mä tämän hain. Mutta juu, lähdetään tästä nyt testiajolle. Ylämäki-testi.
tuloksia. No joo, nyt olisi testilenkki suoritettu. Ja joo, onhan tämä nyt parempi, niin kuin ihan selkeästikin. Tämä toimi siis loistavasti johonkin 60 asti. Sitten kun mentiin sen yli jonkun verran, niin tuo etumoottori lähtee pois käytöstä. Eli just sama juttu, mikä kävi aikaisemmin, mutta se kävi jossain reilussa 40. Eikä itse nyt pois päältä lähe, mutta niin kuin, sinne ei mene tehoa enää mitään. Eli jännä homma, tuolla molemmilla sama moottoriohjaaja, mutta onhan tuo takamoottori jotenkin järeempi kuin tuo etumoottori. Mutta vieläkin on sama ongelma vähän se, että tuo etumoottori rajoittaa tavallaan kulkupuolta sitten taas kumminkin, koska sinne ei vaan mene tehoa sen tietyn kierrosluvun jälkeen. On kyllä mielenkiintoinen homma. Eli nyt täällä pystyy ajaa semmoista noin 60 molemmilla moottoreilla. Sitten sen yli mennä, niin alkaa tuo pikkuhiljaa hiipumaan tuo etumoottori tuosta. Tosi mielenkiintoinen homma. Eli jos tuosta haluaisi päästä eroon, pitäisi vaihtaa eteenkin joku toinen moottoriohjaaja, mikä toimisi paremmin. Tai no toinen konsti, miten me saataisiin rajaa nostettua, on laittaa 72 voltin akku tänne. Niin kuin mullahan tuossa oli se patenttiakku silloin, ihan vaan 12 voltin akku noiden muiden kanssa sarjassa. Niin sitähän voisi kokeilla, että miten paljon sitten kulkisi. Mä veikkaan, että huomattavasti paremmin. Mutta juu, ei taida tänä vuonna enää pystyä testailemaan. Mutta tosiaan se, tää on tää Far Driveri. Elikkä tämän pitäisi saada säätöihin. Mä oon tätä vähän yrittänyt säällä jo, mutta tää on aika niinku haastava homma loppujen lopuksi kumminkin tuo. Vaikea uskoa, mutta katsotaan nyt miten me saadaan toimimaan se. Se on siis yli puolet tehokkaampi kuin mitä on nämä kaksi tässä. Mutta tässä oli nyt sellainen ongelma, että täältä tuo akku hyytyi aika pahasti jo. Eli nyt oli niinku kaksi lämmintä. Oli täällä. On tänne jonkun verran latautunut jo. Niin mulla putos alimmillaan tuohon punaiseen meni nuo jännitteet, eli johonkin 50 volttiin tai mitähän se nyt on, en muista nyt tarkalleen. Oli se reilu 50 volttia jotain. Putos tuo jännite kiihdytyksessä. Eli ei nuo akut oikein. Nämä ei toimi näin kylmässä. Eli yöllä oli nollakeli ja nyt päivällä oli semmoista +2. Niin se on vähän turhan matala lämpötila, että saisi nuo akut niin kuin toimia kunnolla. No joo, eli tässä olisi pari vaihtoehtoa, mitä ne voitaisiin tehdä seuraavaksi. Eli 7,2 voltin testi, eli 7,2 voltin akulla. Tai sitten kokeilta sitä Far Driveria. Mä nyt tiedän, että riittääkö meillä nyt tällä hetkellä tuo akusto siihen testiin, jos me sitä kokeiltaisiin. Koska tuohan tuo akusto kyykkää huomattavasti pahemmin vielä sitten, jos laittaa sen tehokkaamman moottoriohjaimen tuonne noin. Niin mä veikkaan, että se testi ei kyllä välttämättä tule näillä keillä onnistu kovin hyvin. No, mutta mitä haluatte nähdä? Ohjelma sitä tietty kokeilla, jos joku haluaa nähdä. Niin. Tai jos pystytään ylipäätään kokeilemaan, kun alkaa näin kiinni tulla tämmöiset, että ei tiedä yhtään, milloin tulee seuraavaksi lisää lunta. Mutta. Juu, laittakaa vaikka kommenttia, että mitä yritetään tehdä seuraavaksi. Morjens!